Gave you too much time to swallow. Hello. I'm a fool. Why you breaking rules? Deep heart love. Let's talk to you. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. Rankka! Toi oli ra... Tulee mun mielestä suoraan. Näköjään. Tulee kumma. Niin. Kilovatti. Eli putket. Raaka! Miten se kuoli? Mako. Pellisesti. Kuulutista! Mä oisin halunnut. Niillä on haulu. Juu näin on. Nyt oli taas niin. Siis multa vielä. Sen assistit. Melkein ilmasta. Jaa.